Hei, tänään puhutaan palomiesten ja ensihoitajien työturvallisuudesta ja tänään päätähtenä Jomma Korhonen, ylipalomies ja Helsingin kaupungin pelastuslaitoksen työsuojeluvaltuutettu. Tervetuloa. Kiitoksia. Mitä äijä? Mites tässä? Tulinko pyydettiin? Niin, aina on tullut kun pyydetään. Niin. Hei. Niin, ekasta kutsusta taitaa olla vähän aikaakin, mutta... Siitä on aikaa, joo. Ja mä en muista, miten se meni se homma. Jotain viestiteltiin. Koronan piikkiin. Myöhäisillasta ja sitten mietittiin, että koska tehdään. Mutta nyt hei, vihdoin ja viimein sä oot täällä. Hei, sä oot ollut nyt muutaman vuoden meidän laitoksen työsuojeluvaltuutettuna. Ja... Tehnyt hyvää työtä ennen kaikkea. Mä diggaan siitä, mitä sä teet ja näin. Mutta ennen kuin mennään siihen asiaan, niin mennään ajassa vähän taaksepäin. Niin kerro mulle, että miten sä päädyit palomieheksi? Mä en ole koskaan varmaan edes kysynyt sulta sitä, että miten sä alalle päädyit? Mä olin ammattikoulussa ja ala oli kuitenkin jollain tavoin aina kiinnostanut. Poliisin vaihto ura oli kans, isä oli poliisi ja sit siihen kävi niin, että siinä olisi vähän putkavahdin paikka ollut tarjolla, mutta sitten ne ei ottanut entisiä asiakkaita. Okei, okay, niillä oli semmoinen rajajako. Niin, ne oli vähän pikkusieluja sitten. Mutta joo, mä olin vielä ammattikoulussa ja silloin Tuusulaan nykyistä Keski-Uusimaata, niin haettiin kesämiehiä ja joku koulukaveri sanoi, että sä oot aina puhunut palomiehen hommista. Sitten se kesämieskoulutus ja sitten siellä 86 kesämieheksi ja se ilmeisesti meni ihan hyvin, kun mä sain sitten talvehtiin ja sitten kävin palo-opistot ja armeijat. Ja missä sä kävit palo-opistot? Otaniemessä oli silloin vielä. Ja tää oli vuotta? Olisiko 88. Joo. Ja siitä sitten päädyit mihin? Sitten mä olin siinä koulun jälkeen puolisen vuotta ehkä siellä Tuusulassa. Ja sitten Helsinkiin haettiin jo silloin lisää palomiehiä. Ja paperit sisään ja kurssille ja 90 tammikuusta lähtien sitten Helsingin palveluksessa. Oliko se niin silloin, että se, että sä olit käynyt palo-opiston, niin sun piti vielä käydä lisäksi stadin oma kurssi? Se oli joo, joku 3-4 kuukautta. Okei. Oliko se samanlainen kuin se vai oliko se joku tämmöinen perehdytyskurssi? Se oli vähän... Vähän niin kuin kalakukko on nykyään. No just joo että meitä oli useampi. Meidän kurssilla oli varmaan 5-6 sellaista, ketä oli opiston käynyt. Ja käytiin sitten se loppunyppäsy siinä. Vuosi oltiin rivissä ja mentiin sitten puoleksi vuodeksi vielä sitten sen kurssin kanssa. Aivan. Mille asemalle sä päädyit? Kallio. Sieltä aloitin Kallion kolmosvuorosta. Ja... Mäkin aloitin Kallion kolmosvuorosta. Joo. Just kun kävelin tänne, niin kuin sanoinkin, että mietin, että miten tämä osoitteethan palomiehen pitäisi tietää. Mm. Ja varsinkin ne osoitteet, missä on asunut. kyllä mä mietin, että jossain Kalliossa on. Mutta tosiaan joo, mä 90... Asuin tuossa Vilhovuoren kadulla ja tuli mieleen, kun mä dallasin tänne, että on katu, mikä ei nuku koskaan, on Helsingin katu. Joo. Siellä on aina elämää, kyllä, ja siellä mihin aikaan vaan. Ja niin oli nytkin. Se on semmoinen vähän kesäteatteri, että siellä on aina. On. Joka kulmassa on jotain meininkiä. Joo, kyllä. Ja se vaihtelee silleen se meininki kulmasta kulmaan. Joo. Se
sä oot pitkään, sä oot muun muassa ollut noin ensinnäkin siellä Kalliossa, Erottajalla ja Hertsikassa, millä mulla asemalla sä oot ollut? Oot sä Kippurilahti? Käpylässä, joo, ja Kipparilahti, ja oikeastaan helpompi luetella, missä en oo kuin heittomiehenä ollut, niin on Haaka ja Malmi. Okei. Ne tulee ekana mieleen, mutta kaikilla asemilla ja tota, joo, mä itse asiassa tykännytkin vaihtaa asemia suunnilleen 5 vuoden välein, että. Niin kyllä se on mun mielestä ihan piristävää se, että tota, saa uuden alueen ja oppii vähän tuntee uutta porukkaa ja uusia tapoja ja näin, niin. Joo, ja siinä on hyvää haastetta itsellekin, niin siinä mennään eka 2 vuotta opetella uudet nimet taas. Kyllä. Sitten kun ei osaa, niin keksii niille uudet. Niin, ja sitten siinä tulee vähän semmoinen näytön paikka, että sun pitää näyttää, että susta niin on johonkin. No joo. Omassa vuorossa tavallaan saat se sama vanha jomma, joka on aina ollut tässä, mutta niin, no joo. Sitten kun. Mutta ei tietenkään tietoinen valinta ollut, mutta nyt se palkitaan tota nykyisessä hommassa, että kun meillä on 9 eri asemaa vai 10, kun niitä on nykyään, niin tota, joka asemalla on tuttuja ja meillä on niin paljon tota, alkaa olla talossa henkilökuntaa, että se huomaa, kun kiertelee asemilla, että en edes koskaan ole nähnyt. Että, ei, joo. Ja ennen melkein 20 vuotta sitten, niin tulisi nimeltä kaikki. Niin. Joo, ja siis silloin, kun mäkin tulin 15 vuotta sitten, niin kun oli vaan 3 vuoroa, niin se oli ihan erilaista, että sä näit aina seuraavan tai tulevan vuoron. Joo. Niin se oli ihan erilaista, sä tunsit porukan eri tavalla. Joo. Mutta nyt kun on 4 vuoroa, niin kun mä oon 2, niin mä saatan olla, että mä en näe 4 porukkaa ollenkaan. Niin, totta kai sinne, kun tulee uutta porukkaa, niin ei aina tunne. Ja nythän mä vuodenvaihteen, niin joo, kun toi korona alkoi vähän helpottaa ja itsekin sai sit kaikki rokotukset, niin tota, aina kerran kuussa mä oon aina eri asemalla 1 vuorokauden tota, katsomassa, vähän ylläpitämässä omaa ammattitaitoa, mutta tärkeä homma kuuntelemassa kavereiden juttuja ja huolia ja murheita ja kertoo vähän kuulumisia sitten työsuojelupuolelta. Ja. Joo, ja mun mielestä se on tärkeä juttu, että sä käyt siellä asemilla, koska silloin sä et vieraannu siitä kulttuurista, mikä siellä on, koska monestihan siinä käy niin, että kun siirtyy niin sanotusti toimistohommiin, niin saattaa vieraantua ihan käytännön asioista, niin kun, tai sit kulttuurista, että missä sä pyörit, ja silloin, jos sä vieraannut siitä, niin silloin sä et pysty puhumaan sitä samaa kieltä niille enää. Se on ihan totta, joo. Että sä et kuule niitä ehkä niitä ongelmia. Miten nopeasti tuo, mä oon se 1 4-vuotiskauden ollut, ja nyt valittiin seuraavalle 4-vuotiskaudelle. Niin tota, aika menee niin piruun. Onko siitä jo 4 vuotta? On, joo. Et tota, se on kuin presidentin virka, se on. No joo, se on. Niin. Kansa päättää. Kyllä. Hei, säkin kun oot niin kauan kumminkin tuolla palolaitoksella ollut, niin sä oot nähnyt yhtä sun toista, niin jos sä nostaisit jonkun keikan, joka on erityisesti jäänyt mieleen, niin mikä se olisi? Niin. Tai saat nostaa muutamankin. Mulla on aikaa kuunnella. Joo. Aina kysytään, että mikä on niin kuin toi ikävin tilanne. Joo, en niitä oikein halua muistella, mutta mistä mä oon nyt julkisuudessakin joskus maininnut siitä poliisisurmasta, niin se tietenkin nousee heti. Mutta eli tää oli vuonna 1997. Kerro vähän, että mikä oli tilanne niin kuin sun näkökulmasta, monelta se tapahtui ja missä sä olit, kun se hälytys tuli? Joo, mä olin silloin erottaja-asemalla ja yöambulanssissa ja keikka tuli joskus varmaan 3-4 aikoihin. Siinä vähän huilailtiin ja siitä oli lyhyt
ajomatka Tehtaan kadulle ja näkyhän oli aika karmeva, että siinä oli. Eka mä itse asiassa luulin, että ne on jotain prätkäkundeja, kun oli tummat vaatteet ja naamat. Niin eikö se silloin alkanut, oli myöskin joo, niitä prätkäsutia vähän? Joo, silloin oli joo, oli nämä hakipaikkojansa, niin ne vähän kinasteli ja oltiin niitä sitten hoitamassa niitäkin välillä. Ja, ja sitten kun selvisi tosiaan, että nämä on poliiseja ja ei siinä ollut mitään tehtävissä, mutta tutkittavahan ne oli. Se oli hyvä joo, kun pyydettiin siihen katastrofia anatomia ja se Miska soitti. Ja mä siinäkin varmaan 2-3 kertaa, kun mä kieltäydyin, että en mä edes muista enää mitään. Et siitä on 20 vuotta aikaa. No sitten meillä on loppuun, että mä tuun ja katsotaan mitä mä muistin. Mutta kun se klappi meni alas siinä, niin mä muistin kaikki ihan kristallinkirkkaasti. Ja mä vähän itsekin säikähdin, että kyllä tuonne niin alitajuntaan ne jää, että vaikka mä en ollut vuosikausia miettinyt koko aihetta. Ja vaikka se soitti, niin ei mulla ollut herännyt mitään, että eihän mä muista enää mitään. Mä uskon, että siis itsekin, tai mä uskon, että meidän ammattikunnassa on, me ollaan tosi taitavia siinä, että me ikään kuin siirretään ne keikat tonne, vähän niin kuin lakastaan ne maton alle, ja sitten siirrytään seuraavaan, tai mitä nyt tehdään. Ja se on se pahin juttu siinä ehkä, että sä et käsittele niitä. Joo. Koska just tommonenkin näky, minkä sä oot nähnyt ja kokenut, niin se on semmoinen, joka jää mieleen, ja jos et sä käsittele sitä, niin se saattaa puhjeta niin kuin väärällä tavalla kukkaan jossain vaiheessa. Ja jälkikäteen, kun miettii, niin joo, oirehdin, mutta eihän se silloin. Niin. Silloin oli, joo, mun pelastus ehkä siinä oli, että oli just rantautunut tämä defusing-toiminta, ja me oltiin varmaan Lehtosen Ypellä niin ensimmäisiä asiakkaita siinä. Nehän ei tiennyt, no eikö joo, kyllä nekin hälytettiin sitten yöllä sinne vielä pesemään katuja. Mutta sen jälkeen mehän ajettiin vielä monta keikkaa, ei muista mitään niistä. Ja se on se pahin asia, koska kun se seuraava keikka tulee, niin silloin sä siirrät ne edellisen keikan asiat. Vähän niin kuin sä mietit, että okei, mä käyn nää läpi vähän myöhemmin. Joo. Mutta sitten kun ne siirtyy sinne maton alle, niin sitten ne jää sinne. Ja joo, papereista katsottiin, että me oltiin ajettu joku 3-4 keikkaa vielä sen jälkeen. Mitä niinku neuvoksi, jos jossain tapahtuu, niin ehdottomasti siitä yksiköstä miehet pois, mutta ei lähetetä kotiin. Niin. Sehän nyt vie kannattaa. Joo, se on, homma, se on, toi on hyvä nosto. Lähtee yksin sit himaan. Joo. Tai menee sinne perheen keskelle ja kaikki ihmettelee, että mikäs faijalla tai mutsilla on, että se on ihan pihalla. Että päästäis se alkupurku tekee siellä omassa porukassa ja sitten kun on sellainen tilanne, niin sitten vasta sinne kotiin eikä yöllä. Joo, toi on tosi hyvä, koska pahin paikka tuommoisen jälkeen niin on ollut niin kuin yksin omien ajatusten kanssa. Silläkin on paikkansa, että on ja käsittelee itse niitä juttuja, mutta ehkä alkuun niin just noin, että se olisi työporukan kanssa. Ja puhuminen on se juttu. Se on niin kuin, se on oikeasti kova juttu. Et se huomasi siinä, kun sitä asiaa kävi kollegoiden kanssa ja ammatti-ihmistenkin kanssa läpi, niin mä oon jälkiperään sanonut, että se on vähän niin kuin käsimurtuu, niin ensimmäisen sä kerrot hyvin seikkaperäisesti ja sitten kymmenelle sä sanot, että joo, kaaduin ja käsimurtu. Sä puhut sen pois ja se on aika luonnollistakin. Ei se ole mitään rakettitiedettä, että
Että tota. Joo, ja kyllä mä uskon myös siihen, että se on luonnollista, mutta se helposti jää vaan niin kuin asiat jää tonne mieleen, ja sitten jos et sä aktiivisesti niitä ota esiin, niin sitten ne saattaa jäädä kummittelemaan sinne. Joo, ja toi, paljon on tapahtunut kulttuurimuutosta tuossa, että tota, se puhumisen kulttuuri ei ehkä ollut silloin vielä, mutta nythän se on ihan eri lailla jo onnistuu, että yksi keino oli ne saunaillat, mutta sitten oltiin nautittu jotain, ja niin ei se ei ole. Se ei ole ihan sama asia. Se ei ole sama asia, niin. Joo. Joo, se on just näin, ja niin kun mun mielestä niin kun meidän kulttuurissa on vähän myöskin, tai ainakin mä tunnistan itsessäni sen, että siellä vähän vaalitaan semmoisia, että ei valiteta pikkuasioista. Joo, ei. Esimerkiksi niin kun puhutaan pikkuasioista, niin ei valiteta siitä, että on väsy tai nälkä tai kylmä tai joku tämmöinen, niin sä et tuo niitä silleen esiin, niitä pikkuasioita, ja se johtaa myöskin siihen, että sä saatat sitten vaieta niistä vähän isommista asioista. Tai sitten, että niitä vaan käsitellään ohimennen nauraen, mikä on yksi puolustusmekanismi, ja ihan hyväkin, niin kun, että sä pystyt laskemaan leikkiä asioista, mutta se, että niitä olisi vähän erilaisia lähestymiskohtia. Joo, ja meidän kotijoukothan osaisi sanoa vielä paljon, kyllä. Mitä me tuodaan niitä. Joo, just tuota mä oon kuullut kyllä, että ei saa narista mistään. Niin. Että, tota. Sitä vähän niinku vaalitaan semmosena, että okei, että toi on kova jätkä, se ei ikinä valita nälästä. Niin. Tiedätkö, tavallaan niin kuin arvostaa sitä, että joku on semmoinen stoalainen soturi. Niin kuin, että mutta ihan silti käyttäytynyt, kun on ihan apina. Kyllä. Mutta ei valita nälästä. Niin, joo. Just se. Jes, tollanen pitää olla. No mitä sulla tulee mieleen, kun sä oot kumminkin keikkoja ajanut ja paljon nähnyt, niin jos tää on sieltä pahimmasta päästä, niin mikä olisi semmoinen, joka on sieltä hauskimmasta päästä tai iloisimmasta päästä? Niin, joo, niitä mä tykkään kuunnella niin kuin muidenkin kertomana, että joo. Muistan yksi kollega sanoi, että joku nainen kysyi, että mikä on hurjin keikka tai mikä on hurjin tilanne, että oli duunis, niin se sanoi, että nukuin niin pitkät päikkärit, että en saanut enää yöllä unta. Ja mä muistan vielä kollega, joka sanoi tämän. Se oli vielä semmoinen tilanne, että siellä oli jotain missejä käymässä asemalla, ne oli kuvaamassa jotain juttua. Joo. Eikö se ollut näin? Taisi olla, ja sitten ne kyseiseltä kollegalta, että mikä on pahin tilanne, mikä täällä on sattunut. Se nukkui liian pitkät päikkärit, niin ei saanut unta. Ja sitten joku sukelluskeikka, niin mies oli Sampit haki sen sieltä pohjasta vekeen, mutta se viimeiseen saakka piti kassista kiinni, missä oli täynnä kaljaa, että kaveri ei jätetä. Joo. Tärkeitä asioita. Ne päättyi kuitenkin onnellisesti, niin niistä niille. Joo. Näin äkkiä, kun kysyy, niin nyt lyö vähän tyhjää. Että. Kyllä. No ei se mitään. Kamppailulajit, kun mukavaa. Joo, mä meinasin just sanoa, että mä ymmärrän ton, että lyö tyhjää, koska tarpeeksi kun hakkaa päätä seinään, jos tietokonetta hakkaa seinään, niin se menee rikki, tai ainakin se hidastuu siitä. Ja yövalvominen siinä päälle, kun on tarpeeksi ollut, niin se ei muisti ole parhaimmillaan. Sä oot myöskin seissyt oven kahvassa lähes 30 vuotta, ja sit sä oot painanut hommia ensihoitajana, palomies ensihoitajana, josta meidän duunihan on suuremmaksi osaksi
ensihoitoa, niin sä oot myöskin monessa väkivalta- ja uhkatilanteessa ollut osallisena, niin näet sä, että väkivalta on jollain tavalla muuttunut? On se. Se on niin kuin munkin ura-aikana, vaikka mä en nyt 4 vuoteen ollut, niin musta tuntuu, että se raajistuu koko ajan. Ja ennenhän meillä ei ollut, se oli hirveä duuni saada tekemään noita ilmoituksia. Mm. Kaikki luulivat, että se kuuluu tuon huonon liksan lisäksi kuuluu vielä uhkailukin. Nyt kun niitä, meillä alkaa olla hyvin tilastoa ja muuta, tiedetään minkälaisessa tilanteessa ne esiintyy. Nyt mä heittäisin kyllä pallon meidän sitten johtajille ja päättäjille. Et ongelma on tiedostettu ja valitettavasti työsuojelu voi vaan ehdottaa ja muuta. Et isommat päätökset ja sitten hankinnat ja muut, niin pitää sitten meidän johdon tehtävä. Joo, tässä oli tilastosta puheen ollen, niin just kun sä mainitsit ton, niin siinähän oli selkeä pomppu, en muista oliko se vuonna 2019 vai 2018, jotain tuommoista, niin raportoitujen väkivalta- tai uhka- ja väkivaltatilanteiden määrässä, eikö ollutkin? No joo, se varmaan, kun sitä alettiin niin kuin vähän vaatimaan ja niin. Tehkään, niin mä en nyt taas ulkoa muista, mutta se nousi. Käytännössä oli kirjastonhoitajan homma, oli hurjempaa hommaa kuin palomiesen sijoittajantyö. Ja nyt se on nyt sillä lailla suht. Mä veikkaan, että 40% jätetään vieläkin ilmoittamatta. Mm. Mutta tavallaan mä ymmärränkin sen, se on aika hektistä hommaa. Mutta sinne kentälle täytyy saada palautetta kanssa, että mitä asioita on tehty. Paljon on tehtykin, mutta ne ja suunnitelmia on, että se ei paljon, että ne tietää, että asioita parannuksia on tulossa, vaikka niin, ne ei tule heti. Niin se menee aina vähän aikaa. Mutta mun mielestä yksi hyvä juttu, mitä tuossa on tapahtunut, niin on se, että se raportointi niin on helpottunut, että sen pystyy tekemään nykyään jo siitä ambulanssista. Joo. Sen raportoinnin. Ja mä ainakin muistan jälkeen, niin kun, että ne tilanteet, missä mä oon ollut, niin en läheskään kaikki ole raportoinut ihan vaan sen takia, että mä ajattelin, että no mä teen se sitten aamulla tietokoneella. Tietysti kun sitä keikkaa on ollut ja näin, niin mä ajattelin, että no mä teen se sitten myöhemmin. Ja sitten kun se aamu tulee ja vähän silmä painaa, niin ethän se mitään enää muista tehdä. Ja sitten sä ajattelet, että mä teen se seuraavassa vuorossa ja sitten se jää tekemättä. Joo, kyllä niin kuin mahdollisuus on jo siinä kotimatkalla tehdä, vaikka kännykästä se. Se on nyt vähän viittimisestä ja jaksamisesta kiinni. Enemmän meillä on tilastoa nyt ja koko valtakunnalla on tilastoa työsuojelulle, että nyt niitä käytännön toimii ja ratkaisuja vaan sitten, että mitä tehdään. Mitkä ne käytännön toimit ja ratkaisut sun mielestä olisi? Niin, siellä on kaiken näköisiä koulutuksia suunnitteleilla ja vähän niin kuin poliisityyliä, käskyttämistä ja muuta. Joo. Mä ehkä vähän ottaisin siitä askeleen taaksepäin ja enemmän sitä puheenjudotyylistä ja sitä pelin lukemista ja miten mennään asuntoihin ja just nää. Heti kun tullaan kohteeseen, niin kuin poliisikin tekee, että se auto on heti lähtövalmiina, että sitä ei ajeta sinne pullon suuhun. Mm. Ja pieniä asioita ja se täytyisi olla vuosittaista se näiden kertaamista, että kun sä meet heittomieheksi vaikka Herttoniemeen, niin sä tiedät, että te kaverin kanssa puhutte samaa kieltä heti. Että. Ei, se ole,
ei taaskaan mitään rakettitiedettä ja joo, mainitsit tuon portsarihommat ja muuta, niin sehän on se vähän korkeakoulu. Et mäkin 20 vuotta olin ihan ydinkeskustassa ja viimeinen 10 vuotta sitten Kontulassa. Niin kyllä se mulla oli yksi poliisi siinä, ketä oli ollut karhuryhmässäkin, niin oli kaverina välillä. Ja se sanoi, että jos hän saisi päättää poliisien hakukokeet, tai sitten kun ne valmistuu, niin niiden pitäisi olla siinä ensimmäiset 2 vuotta ovella, että ne oppisivat lukia ihmistä ja eri kansallisuuksia ja käyttäytymismalleja. Ja joo, se on kyllä, munkin täytyy sanoa, että se, että mä oon seissyt ovella, niin se on ehkä ollut elämäni paras niin kuin koulu siinä mielessä, että siinä oppii hirveästi ihmisistä, siinä oppii niin kuin puhumaan ihmisten kanssa, siinä oppii palvelemaan asiakkaita ja siinä myöskin oppii sitä, että miten ihmiset käyttäytyy, miten se muutos käyttäytyy alkoholin vaikutuksen alasena. Ja sitten siihen, kun vielä saadaan joku sytyke, että vähän palaa pinna kiinni, niin se on ollut hyvä nähdä ja kaiken lisäksi saat tosi hyviä kontakteja sieltä. Joo, ja se pelilukutaito, niin se on tärkeä. Mä oon hirvittää välillä oikein. Totta kai täytyy saada uutta ja nuorta, mutta se on niin kuin sinisilmäisyys, että ja se, että sitten kun tulee näitä uhkatilanteita ja muita, niin vaikka teillä olisi ylivoima, mutta aina pitäisi ajakaan yrittää, että se kunniallinen poistuminen, että se ketä riehuu, niin että sillä on mahdollisuus säilyttää kasvua. Just joo, toi on tärkeä pointti. Joo, niin mutta niitä ei koulun penkin lopi kyllä. Ei. Että ja toihan on just se, mitä niin kun puhejudokirjoissa ja muissa tämmöisissä, niin puhutaan, että se olisi tärkeää se, että se vastapuoli säilyttää kasvonsa. Niin. Et siinä vaiheessa, jos sä teet sen naurualaseksi sen vastapuolen tai että sä osoitat, että sä oot oikeassa jossain asiassa, niin se vaan heittää vettä myllyyn sinne. Joo. Ja silloin se helposti muuttuu. Joku kaveri tähän sanoikin, että jos et keksi mitään positiivista sanomista, niin on hiljaa. Niin. Ja toihan on niin kuin 90-luvun loppupuolella, kun huumeet ja muut lisääntyy, niin sehän on ihan tämän päivän arkea nyt. Niin ensihoitopuolellahan se näkyy selkeintiin. Ja mun mielestä se on pelottavaa se, että kun kaikki tilastot ja muutkin, niin tulee tapahtumaan hirveitä ja eihän sitä saa, se on päivän selvää, että sitä ei saa niin kuin nollalinjaa sinne ei saa, vaikka se olisi tavoite. Että kyllä. Ja sitten sekin pitää muistaa se, että se jollekin henkilölle, joka on tullut ensihoitoalalle puhtaasta halusta auttaa ihmisiä, ja ei ole koskaan nähnyt väkivaltaa, kokenut väkivaltaa, saatika sitten sen uhkaa, niin se saattaa olla tosi traumaattinen kokemus, kun ensimmäistä kertaa joku sanoo sulle, että vittu mä vedän sua lättyä tai että mä puukotan sua tai tällaista, joka sitten taas on semmoiselle, joka on vaikka seissyt ovella tai näin, niin se on kasvanut siihen jo, että okei, tämä on tämmöistä, mitä tapahtuu. En sano, että se pitäisi hyväksyä sielläkään, mutta se voi olla traumaattinen kokemus. Se on, joo. Et ehkä siitäkin pitäisi puhua jo tuo kouluissa. Mun käsittääkseni puhuu jo jonkun verran siellä kouluissa siitä, että niin kun tämmöistä tapahtuu ja sitten semmoista taktista varautumista siihen, että Joo. Mitä tuossa lämpiössäkin höpöteltiin, niin se on myös
ihan työsuojelullisestikin, että palomiehet, meillä on joka vuosi kuntotestit ja muuta, niin, että ensihoitopuoli, mikä on työnä vähintään yhtä raskasta kuin palomiehen työ, niin, niillä ei ole minkäännäköisiä testauksia ja ihan kun kannetaan raskaita ihmisiä ja hoitolaukkuja ja muita, ja, niin se olisi lisää sitä työturvallisuutta. Joo, sitä se kyllä tekee. Mun mielestä on tosi hyvä askel tämä Työterveyslaitoksen First Fit-tutkimus, joka tuossa tuli viime vuoden loppupuolella tuli julki. Ja sitä itse asiassa mä just sullekin tuossa sanoin aikaisemmin, että se on sen niin kuin jatkokehittäminen on se mun opinnäytetyön aihe. Mut se, että me nostetaan sekin puoli esiin, että miten tärkeää se on se, että sä oot fyysisesti hyvässä kunnossa, koska mitä paremmassa kunnossa sä oot, niin sen vähemmän se työ kuormittaa. Et se on ihan päivän selvää, että jos sun maastavetotulos on 70 kiloa ja sä nostat potilasta, joka painaa 90 kiloa, niin se on suhteessa sun maksimivoimatasoihin tosi paljon, niin on, ja siitä kestää tosi kauan palautua sitten. Ja sitten lisäksi vielä, että jos sun hapenottokyky on huono, niin se palautuminen pitenee, ja sitten jos työ on stressaavaa, sä et kerkeä reenaa, sä et kerkeä pitää huolta siitä kunnosta, niin vaikeammaksi se aina vaan muuttuu. Joo, eikä mä sitä tarkoita, että tarvitsisi olla samat testit, mutta joku sellainen motivoiva taso, että tämä olisi kyllä hyvä läpäistä. Joo, siis siinähän oli siinä First Fit-tutkimuksessa, niin siinä oli ehdotus tämmöiselle testipatterille, että mikä on just suunniteltu ensihoitotyötä varten ja sen kuormittavuus huomioiden. Niin se olisi kyllä hyvä asia, ja sitten mun mielestä olisi tärkeää se, että myöskin tuotaisi se kulttuuri sinne kouluihin jo, se liikunnallisuuden kulttuuri. Mun mielestä on aika hyvässä jamassa, niin kuin palomiehillä se kuuluu siihen työhön, me reenataan työssä ja näin, mutta sitten taas mä en ole ihan varma, että kuuluuko se ensihoitajien kulttuuriin jo siellä kouluasteella. Niin, tuntuu, että joo. Naiset ja miehet, ketkä meille tulee, niin no, se lähtötasohan on tietenkin testien kautta jo aika hyvä ja hyvin liikuntapainotteista, mitä on käynyt katsomassa. Kyllä. Mutta se just, että et pystytään jatkaa sitä, koska niin kuin me kaikki tiedetään, että sitten kun se yöambulanssi rupeaa painaa ja se rupeaa syömään sun vapaapäivistä pois, ja sitten kun sä et kerkeä reenata työaikana ja ylipäätänsä, niin tulee aikuisuutta elämään, että on lapsia ja muita vastuita, niin sitten se vaan jää vähemmälle ja vähemmälle, ja sen enemmän se rupeaa syömään sulta sitten pois sieltä jaksamisesta. Joo, paljon on tullut noita sama ikäluokan kavereita, että se palautuminen enää, niin kuin plus 50-kymppiset kaverit, kun ne on ollut yöambulanssissa, niin oikeastaan ne 3 vapaapäivää menee ihan toipumiseen. Niin. Että 2 ekaa nukkumiseen, ja sitten pitää lähteäkin takaisin hommiin taas. Niin, ja sitten sä muutut semmoiseksi zombiksi ja himassa. Joo. Ja sitten kun sä oot zombisia himassa, niin sitten siitä rupeaa olemaan sitten vaikutusta kaikkeen muuhun sun elämään. Niin on. Niin kuin tiedät, että kun sä et ole ihan täysillä siellä himassa, niin sitten se rupeaa vaikuttaa niihin, ja sitten se rupeaa avioliitot karjuutuu ja kaikkea muuta tämmöistä. Kuka niin kuin puhuttiin, niin se iltatähti. Niin, joo, se vielä siihen. Terve! Joo, sitten hakee vaan isyyspakkauksen. Kyllä. Väärennetty passi ja tekoparta. Sä et voi sitä tekopartaa, mutta sä voit ajaa sen pois. Joo. Hei, sä oot myöskin jakanut tuo paljon
sä ensinnäkin sä jaat paljon sosiaalisessa mediassa, joka auttaa sitä, että me tiedetään, missä mennään sun työn suhteen, meidän työturvallisuuden ja työsuojelun suhteen, niin oot puhunut myöskin työhyvinvoinnista paljon. Niin miltäs meidän työhyvinvointilaitoksella näyttää? No, mun näkökulman ja kaikkien tutkimustenkin mukaan, mitä tässä on ollut, fiilarikysely ja kuntakymppi, niin siinä on kyllä paljon petrattavaa. Ja mikä se on niin kuin, mikä se on se suurin vaikuttaja siellä, joka vaikuttaa siihen, että me ei voida hyvin? Niin. Mun edellinen kollega, ketä jää eläköity tuossa, niin sanoi mun, että jos täytyisi yhdellä sanalla sanoa, niin käytöstavat. Loppujen lopuksi ei ole monimutkaisista asioista kiinni, mutta se oli oikeastaan 4 vuotta sitten mullekin yllätys, että mä luulin, että kaikki, kun itse mä viihdyin tuossa duunissa ja oli hyvät työkaverit ja muuta, ja sitten kun mä tähän hommaan valtuutetuksi tulin, niin sitten kun alkoi tulla sitä viestiä, niin että ei se näin jomma, se ei olekaan se asia. Meillä itse asiassa voidaan tosi huonosti siellä. Ja asioita on tapahtunut ja komentajia vaihtunut. Mutta ei se vieläkään priimaa pukkaa, että paljon on parannettavaa vielä. Ja kun sanot niin, käytöstavoista, niin mitä sä tarkoitat käytöstavoista? Onko se niin kuin, onko se johdon käytöstavat vai aika, yleisesti? Aika paljon. Siis, joo, mun mielestä ne, voi olla, että mä katson vähän sinivalkoisin silmin, mutta tuo operatiivinen puoli, niin siellähän menee kaikkien tutkimustenkin mukaan ihan hyvin. Et meidän lähiesimiestyö, palokersantit ja muut, niin ne on kaupunkin mittapuullakin, niin nehän saa ihan kiitettävää tulosta. Mutta sitten kyllä se ongelma ja oireilu niin tapahtuu aika pitkälle siellä. No sä tiedät, mitä tarkoitetaan 3. kerros, niin siellä johdon ja heidän alaisten välillä, niin tällä hetkellä siellä on aika kovia ongelmia. Onko se joku kommunikaatio-ongelma vai? Siitä joo. Siitä hyvin pitkälle. Että se pitäisi jollain tavalla lähteä sieltä niin kun, parantaa näiden kommunikaatiota ja sitten vielä kommunikaatiota siihen miehistöön. Niin, se on vähän niin kuin sitä pitäisi lähentää sitä, kun meillä on päällystö siellä 3. kerroksessa ja miehistövallet sitten kalustohallinto 2. kerros, niin kuin Kalliossa. Mutta sitä väliä pitäisi kaventaa koko ajan. Mutta nyt kun mä oon ollut tässä päivätöissä 4 vuotta, niin mä kyllä tajun sen, että sitä vieraantuu siitä arjesta. Että loppujen lopuksi mehän ollaan kaikki tukitoimia vaan palomiehille ja ensihoitajille. Koko stadia ei huomaa mitään, vaikka ne olisi kuukauden meidän päällystä pois, mutta yhden päivän kun on pelastusosasto pois, niin hommat kaatuu. Niin, ei tämä nyt ihan Sarajevo olisi, mutta pahalta näyttäisi kyllä. Se, että ketä me ollaan niin kuin tukitoimia. No toi on tosi hyvin sanottu. En ole ajatellut sitä noin, mutta noinhan se pitäisi ajatella johdossa, että johto on tukitoimi sille suorittavalle portaalle, niin, joka mahdollistaa sen, että
Se pystyy tekemään työtään, sitten se mahdollistaa sen, että se pystyy levätä, se mahdollistaa sen, että se silloin oikeanlaiset työkalut käytössä ja näin, niin noinhan se pitäisi just mennä, että se on se mahdollistava porras. No joo, tuli mieleen ihan mitä sä puhuit äsken, niin mulla oli yksi Microsoftilta yksi tuttu ja keskiportaan johtaja, niin mä kyselin just häneltä, että mitä se niinku hänen alaiset tai henkilöstö, niin se sanoi niinku se ajattelumaailmakin, että hän tekee kaikkensa, että ne pystyy tehdä hyvin duuninsa, että hänen tehtävä on palvella niitä. Mutta me ollaan eletty tuo, en mä tiedä, että onko se sitten se että organisaatio on jäykkä. Tietysti pitää muistaa se, että tuommoisissa IT-organisaatioissa, niin siellä saattaa olla tosi modernia. Niin on, se on. Modernia meininkiä, koska kyllä se monesti menee niin, että yksityisellä alalla, niin siellä se taloudellinen insentiivi on sen verran vahva, että siellä tehdään asioita niin aktiivisesti ja hyvin, kun sitten taas kunta ja ehkä valtiopuolella niin saattaa olla vähän jäykempää ja kyllähän se niin menee, että monesti sieltä yksityiseltä sektorilta sitten tulee tänne julkiselle tapoja tehdä asioita, että millä tavalla. Mä näkisin, että ehkä enemmän saisi olla tämmöistä yhteiskehittämisen mallia. No joo, ja on sekin parantunut ja kaikki nämä eri projektit, eri pelastusyksiköitä ja ynnä muita, niin on siinä saavutettu tosi hyviä tuloksia, että käyttäjät suunnittelee. Kyllä. Joo, ja se on mun mielestä tärkeää, koska silloin kun se työntekijä pääsee vaikuttamaan siihen omaan työhönsä ja kokee itsensä arvostetuksi, niin silloin se myöskin ihan tutkimustenkin valossa niin viihtyy paremmin työssään. Joo. Ja se oli mun mielestä, sä jaoit sen yhden tutkimuksen tonne meidän Facebook-ryhmään, niin Nieminen, hetkinen, mun pitää oikein sanoa oikeat nimet tässä näin. Se oli Nieminen, Reponen, Yrjönen. 2021 tehty tämmöinen AMK-opinnäytetyö ensihoitajien alanvaihtoon johtaneet tekijät. Niin mun mielestä siinäkin oli tosi hyvin nostettu esiin se, että kun se kuormitus, tietysti kun sä tuut nuorena ensihoitajana töihin, niin sä haluut nähdä sitä keikkaa ja haluut tehdä sitä kaikkea, mitä siellä tehdään siellä kentällä, mutta sitten jossain vaiheessa se kuormitus rupeaa ajaa yli ja sä rupeat miettimään, että millä tavalla niin kun mä voin päästä tästä ehkä operatiivisesta pois ja siirtyä muihin juttuihin, niin tossakin nostettiin esiin se, että kun se on tosi vaikea edetä sitten, että se urapolkusuunnittelu on... Niin, se on tosi suppeeta ja... Ja tämä on siis koko Suomessa, että se ei ole pelkästään meillä. Ja kyllä siihen, että mä täytän nyt kesällä 5-5 ja mä oon kirjoittanut aikoinaan sellaisen sopimuksen, että 5-5 eläkkeelle. En mä sitä sillä lailla ajatellutkaan. Se tuntuu aina niin kaukaiselta. Ja sitten kun nämä politiikot päätti, että kaikki ammattista riippumaton, niin 6-5. Se on liikaa palomiehen hommia. Mutta ehkä joku 5-7-5-8 menisi ehkä. Mutta nyt jo se on 6-1 luokkaa, mutta koko ajan enemmän ja enemmän jää sairaslomille. Mm. Tai sairaseläkkeelle ja varhaiseläkkeelle. Että se on nuorten miesten hommaa. Niin, siis sitä se on, ja mun mielestä just niin kuin sanotaan, kun sä pääset siihen 40-vuotiaan korville, niin
tämäkin olisi semmoinen asia, mikä pitäisi tiedostaa jo tuolla johdossa, että okei, että näitä nelikymppisiä, niin niitä pitäisi pystyä ohjaamaan eri asemiin siellä omassa työyhteisössään, niin että ne ei aja itseensä ihan loppuun, koska sitten kun ne ajaa itseensä loppuun, niin sitten rupeaa tulemaan näitä lieviä ilmiöitä, kun eroja ja siihen alkoholia ja päihteitä ja mitä kaikkea tähän nyt liittyy vahvasti meidän ammattiin, niin se on huono asia. Se on ja joo, tuo oli hyvin sanottu tuo urapolku homma, että se on aika kapea. Ja siellä on paljon niin kuin plus 50-sissä, että alkaen jo ihan nämä siis vältetään menossa lääkäriin, koska pelätään, että tulee rajoitteita ja ei enää pysty tekemään tätä hommaa, niin on se aika kipeä ajatuskin jo, että sä et voi mennä lääkärin kanssa miettimään. Ja sitten kun se on myöskin meille semmoinen ammattiylpeys, että me halutaan näyttää, että me pärjätään ihan yhtä hyvin kuin nuoremmat. Ja ehkä vähän pelko siitä, että joutuu semmoisiin hommiin, mitä ei halua välttämättä tehdä. Mutta just tuossa, kun juteltiin ennen tätä nauhoitustakin, yhteisestä kollegasta, joka kävi yliopiston ja siirtyi sitten pois meiltä, niin mun mielestä just tommosista pitäisi pitää kiinni, jotka vaivautuu aikuisella iällä perheellisenä vielä lähtee opiskelemaan jotain uutta. Ja se osaaminen meidän pitäisi vaalita, että se pysyy talossa. Joo. Mieluummin kuin se, että päästetään se pois. Niin. Ajattelin, että se 30 vuotta ollut nuhteetonta palvelua ja muuta, ja sitten menee polvet tai lonkat tai selkä tai mikä vaan, niin eihän se kaverin tietomäärä, että me ei hyödynnetä millään lailla sitä, ja siinä on parantamisen paikka. Että. Joo, ja mun mielestä niin kun meidän pitäisi ehkä myöskin ottaa siitä kiinni, että olisi olemassa vaikka joku tämmöinen opinto-ohjaaja. Tiedätkö, kun yläasteella oli opinto-ohjaaja, joka vähän osasi neuvoa sua, että mitä sun kannattaa tehdä ja millä tavalla sä voit pyörittää tätä hommaa ja varautua omaan aikuisuuteen, niin sama pitäisi olla palolaitoksella, että opinto-ohjaaja, joka tuo esiin näitä eri vaihtoehtoja ja pystyy keskustelemaan ehkä sitten sen talon johdon kanssa ja näin. No, niin kuin aikaisemmin mainittiin tuosta se väkivaltainen potilas vaikka, niin täytyy se kunniakas poistuminen, mutta myös ikääntyvä palomies tai... Niin. Se on selkeästi, sua heitellään sinne tänne ja saat vähän niin kuin rasite sinne vuorolle, ja kun sä et pysty tekemään kaikkea. Ja se on väärin. Niin. Se mies tai nainen on antanut parhaat vuotensa sinne kentälle ja sit kun ei siihen pysty, niin ja kuinka yleistä toi syöpä, mulla tuli siitäkin mieleen. Joo, se oli hyvä, että sä nostit sen asian esiin. Joo, niin yhtä kun palomiesta oltiin katsoa silloin Meilahdessa, niin siellä oli samaan aikaan 5 palomiestä syöpä, ja se sanoikin se leguri siellä, että tämä ei ole normaalia. Oliko se 30% muuta väestöä enemmän, on ihan tutkittukin, että meillä esiintyy sitä syöpää. Joo, ja tämä on siis pelottava aihe, koska sekin on semmoinen, mikä on tuotu tietoisuuteen. No sanotaan, että 15 vuotta sitten siitä ruvettiin ehkä vähän enemmän puhumaan. No silloin mä tulin palomieskurssilta ja silloin siitä ruvettiin vähän puhumaan, mutta ei se...
ei se kulttuuri ollut vielä semmoista kuin mitä se on tänä päivänä tämän puhdaspaloasema-hankkeen myötä. Että just kun mäkin olin opistossa, niin en mä varmaan kertaakaan pessyt niitä sammutuskamoja. Mm. Se vähän kuului siihen asiaan, että niiden piti olla likaisia ja kypärä piti olla musta ja näin, niin kun sitten taas nykyään, niin nehän vedetään jo palo paikalla ne haalarit pusseihin. Ja. Sen verran, ajatusmaailma on vieläkin sen minuutin lähtövalmiudessa, että kun mä tähän hommaan ajan, niin ai että mä tuskastuin siihen, kun kaikki hommat on prosesseja ja projekteja. Ja pisimmät varmaan 5 vuotta kestänyt, mutta nyt meillä on niin kuin tähän aiheeseen, niin varmaan ennen juhannusta tulee se huoltoyksikkö. Ja missä tuodaan puhtaat varusteet tulipalopaikalle ja viedään likaset ja se altistuu. Me pystytään hyvin suojautumaan tulipaloissa. Se ei ole mun mielestä se ongelma. Mut riskit alkaa heti siitä, kun me tullaan ulos, aletaan riisua niitä vaatteita, ei saada puhtaita. Ja siitä se ketju paloasemalle. Mutta sitä kohti mennään. Että. Joo. Just toi, että se ketju paloasemalle, niin tällä hetkellähän se menee niin, että me otetaan ne pussit mukaan sinne höökin takapenkille ja okei, ne on pusseissa, niin totta kai ne savuhiukkaset tai ne partikkelit sieltä ei samalla tavalla pääse meihin, mutta ne on kumminkin siellä. Joo. Ja niin kuin sä sanoit tuosta, että kollegoita niin on saanut syöpää, niin kyllä mäkin muistan ihan mun entisistä vuoroista, niin on porukkaa, jotka on ollut syövän takia hoidettavana Meilahdessa. Joo, kyllä se valitettava yleistä on, mutta siis se kiitos meidän omalle pelastuskoululle ja opisto varmaan tekee ihan yhtä hyvää duunia. Muistan jo joku sitten 10 vuotta sitten oli yksi troolari palannut edellisenä päivänä ja me mentiin sitten seuraavana päivänä. Tuli ilmoitus, että siellä on jotain savua ja hyppäsin sinne troolarin kannelle ja sieltä se sitten pieniä noroja nousi sieltä. Niin. Sitten mä katsoin selän taakse, niin siellä oli nuoret palomiehet, niin niillä oli paineilmalaitteet päällä. Mä ajattelin, että ei jumakautta, mitä siellä niin noin syöttä. Mutta ei mennyt kauan, kun mä ajattelin, että ne on oppinut koulussa ja täysin oikein. Kyllä. Mutta itse oli fakkiutunut niihin partasuuhun ja sisään. Ja, kyllä. Ja, ei se on ne hyvää duunia. Ja siihen se joka asia lähtee sieltä koulun penkiltä. Näin, että se pitää lähteä se kulttuurin muutos sieltä. Sä et pysty enää vaikuttaa välttämättä niihin vanhempiin kavereihin ja niiden ajatuksiin, mutta että se kulttuurin muutos lähtee sieltä koulun penkiltä, niin se on mun mielestä tärkeää, että sitä vaalitaan. Ja sitten kun siihen tosiaankin lisätään vielä se, että niin kun se nukkumattomuus ja kaikki niin kuin univaikeudet tämmöiset, mitkä saattaa tulla sitten lieveilmiönä niin töistä, niin sehän vaan lisää sitä riskiä sitten sairastua syöpään. Että kyllä se on pelottavaa nähdä, kun ukko kaatuu siihen sairauteen tuossa vieressä. On ja... Mutta se nyt kuvastaa siinä, että jos kaveri huomaa, että sulla on likaset sammutustyövaatteet. Joo, se on ihan totta. Niin, että heitäs pesuun. Että koska hän altistuu myös siinä, kun vierekkäin istutaan autossa. Sellaista yhteisvastuullista hommaa. Että. Joo, näin se pitää mennä. Että pidetään huoli siitä, että viedään parempaa suuntaa tätä. Miltä sun työ näyttää? Onko sun joku asia, mikä on työn alla nyt erityisesti
tuolla työsuojelupuolella, että mikä työllistää sua. Miltä tulevaisuus, mitä sä näkisit, että tulevaisuudessa tapahtuu, sanotaan tässä seuraavan vuoden aikana, mitä sä haluaisit, että tapahtuu, tai mitä sä työstät? Tuli mieleen eka, että minkälaista työtä, tai kun mulla puhelin soi, niin se ei ikinä kukaan kiitetä. Aina on lentänyt paskaa tuulettimeen ja sitä aletaan sitten selvittää. Että. Ja kiitosta tulee aika harvoin, mutta se täytyy sitten oppia löytää sitten, kun ne asiat alkaa lutviutua. Eihän yksin kukaan tee mitään, että on yhteistyötä. Mulla oli erittäin hyvä työpari, Sihvosen Seppo, ketä eläköityy nyt, niin ne toimii asiat hyvin. Mutta se on tosi laaja skaala, että alkaa homeesta ja alkaa kiusaamiseen ja kaikkea siltä väliltä. Nyt on se etu, että reilus neljäs vuodessa niin on aika hyvin verkostoitunut, että kaupungin muiden työsuojeluvaltuutettujen kanssa. Että sekin on tärkeä asia, joo, että sitä on. Ja työohjaus on kerran kuukaudessa. Ja kyllä ne aluksi vähän pyöritteli päätä, kun se työohjauksessa käytiin näitä tapauksia läpi. Niin keksiiks toi jommapoika noita tarinoita, mutta kyllä nyt on jo sillä lailla hyviä kavereita tullut, että pienellä kynnyksellä voi soittaa. Stadissa on kaikilla virastoilla samat säännöt, niin siksi on hyvä kysyä neuvoa, että miten teillä hoidetaan tämä. Joo, ja siis tuommoinen verkostoituminen, niin se on ehkä siinä mielessä aliarvostettu, että se on tosi tärkeää duuni kuin duuni, että sä osaat verkostoitua ja supliikki mies kun sä oot, niin sä osaat keskustella porukan kanssa ja näin, niin se on tärkeää ja sillä tavalla sitten oppii. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että mun mielestä sä teet erittäin tärkeää työtä ja sä teet sen hyvin ja sä teet sen ihmisläheisesti. Mä arvostan sitä, että sä tuut tonne asemille hengailemaan meidän kanssa ja kyselet kuulumisia ja mun mielestä se osoittaa semmoista kiinnostusta ja tietynlaista johtajuutta siihen, sitä niin kun sä puhuit siitä palvelemisesta, niin mun mielestä se osoittaa sitä ja omasta puolesta ainakin haluan kiittää sua sun työstä, että hyvin menee ja arvostan sitä, mitä sä teet. Harvinaista herkkuu, mutta otan kiitokset vastaan. Joo. Älä nyt itkeä rupea tässä. No kyllä vähän herkistyy. Niin kuin sulla alkaa olla se ikä, että pikkuhiljaa alkaa herkistyä. Tuli mieleen tuosta asemilla käymistä ja mä oon niiden muiden virastojen ihmisten kanssa jutellut ja ne vähän ihmettelee, että pyörit sä oikeasti siellä eri asemilla. Se on hyvä, kun mä menen johonkin asemalla ja paljon tuttuja tietenkin puhutaan välillä niitä näitä ja sitten porukat lähtee siihen omiin tehtäviin tai keikoille, mutta sitten se on aina hyvä merkki, että sitten kun joku odottaa, että mulla on kahdestaan, niin sitten se avautuminen tulee, että nyt on alkanut vähän oppia sitä ja mä uskallan väittää, että tohon hommaan kuuluu toi. Joo, ehdottomasti. Että muuten sä oot ulkona siinä hommassa. Ja nyt kun mä oon kerran kuussa aina siellä vuorokauden pitämässä oma ammattitaitoa ja kuuntelemassa kavereiden juttuja, niin palautuu vielä heikommin siitä, kun niin, varmasti. Ei ole siinä rytmissä mukana. Niin.
sitten pitää siinä päivän. Koulu meni hirmu kauan, että oppi pari-kolme viikkoa, että oppi tekee päivätöitä. Kun ei 30 vuotta ole tehnyt, niin se oli iso muutos. Kyllä. Vaikka se 30 vuotta meni niin nopeasti, niin se on vaikuttanut. Joo. Mutta siis niin loistavaa työyhteisö ja työkaverit. Ja se monen mielestä voi kuulostaa oudoltakin, että mulla on eka 24 tuntia kimpas siellä ja sitten mulla on vielä vapaapäivätkin. Niin, se ja on joo. Moni näkee kollegaansa enemmän kuin omaa vaimoansa. Kyllä, joo, ja siis se on sitä parhautta siinä työyhteisössä, että se on kyllä, sanotaanko näin, että siitä duunista ei ole vaikea lähteä pois, mutta siitä työyhteisöstä on vaikea lähteä pois. Se on totta. Se on se, joka pitää meidät siellä ja pistää jaksamaan. Joo, multakin emäntä kysyy, että mitä sä niinku kaipaat eniten. Joo, sitä työyhteisöä. Mm. En mä niitä keikkoja enää. Mä oon ihan riittävästi nähnyt ja vähän liikaakin tuntuu välillä. Että. Joo, mä oon monesti kuvaillut sitä niin kuin keikkoja silleen, että kun sä oot nuori, niin kaikki keikat, mitä sä ajat, niin ne antaa sulle hirveästi. Sä opit hirveästi siinä. Mutta sit kun sä oot tarpeeksi kauan ajanut, niin se työ rupeaa ottaa sulta enemmän kuin mitä se antaa. Niin. Ja tää on niin kuin se vaihe mun mielestä, niin kuin missä pitäisi puuttua varhain kaikilla mahdollisilla tavoilla siihen, että se äijä ei sekoo. Joo, jos varmaan niin kuin ammatillisesti, niin näin karkeasti, niin sä oot 10 vuotta ollut, sulla alkaa olla kokemusta jo ensihoito- ja palopuolelta tai pelastuspuolelta, ja sit sä oot vielä fyysisesti vielä se 3-40 väliin, niin ihan hyvässä kondiksessa, niin, mut kyllä se sitten, onko se. Sitten se alkaa se tsemppailu siinä. Ja niin kuin ei voi pitää, niin kuin, jos vaikka plus 50 kaveri, niin lomalla et vaan lomaillaan. Ei, kyllä se on treenattava silloin, että sä selviit, että se on ympäri vuoden se kyllä tehtävästä duunia. En tiedä sitten, että pitäisikö niitä koko ajan se henkilöstö vanhenee, että sitten vähän antaa tasotusta niissä kuntotesteissä, en tiedä. Niin, mä en tiedä, että onko se oikea paikka, koska tietysti mun mielestä ne kuntotesteillä on oma arvonsa siinä mielessä, että nehän osoittaa sen, että missä kunnossa sä oot, mutta enemmänkin meidän pitäisi katsoa sitä dataa, mitä ne kuntotestit antaa, koska ne on liikkuvaa porukkaa. Kyse ei ole siitä, että se ei ole laiskaa porukkaa, mutta millä tavalla, mitä se kuntotesti näyttää, että millä tavalla tämä enää pystyy jaksaa tätä. Niin se on ehkä se, mihin meidän pitää sitten pystyä antaa vaihtoehtoja, että millä tavalla. Minusta aikoi sitten jo oli sellainen, kun vaari ei oikein jaksanut kävellä ja silloin oli huono näkökin. Ja sitten mitä ostetaan 70-vuotislahjaksi, niin mopo tietenkin. Joo. Välillä tulee joo, kun eihän niitä kuljettajankaan tehtäviä ole rajattomia ja kaikki reaktionopeudet hidastuu. Nimenomaan. Niin pulmallinen tilanne toi. Kyllä. Kyllä mä palomiehet on kokenut kyllä vääryyttä mun mielestä tuossa eläkeiän nostossa. Että. Se on ehdottomasti näin. Mä en ole tarpeeksi perillä asioista, että miten pystytään siihen vaikuttamaan. Onko se taloudellisesti edes mahdollista, että niin kun, ei ne varmasti huvikseen nosta niitä eläkeikiä, mutta ehkä ne ei ole miettinyt sitä ihan tarpeeksi, että mihin se johtaa. Ja se, että
ne ei ole myöskään miettinyt sitä, että okei, että hetkinen, että tämä 60-vuotias palomies, niin sen pitää niinku vielä yöllä pystyä ajaa autoa. Nimenomaan, sen pitää yöllä, keskellä yötä, herätyksen jälkeen pystyä ajaa autoa unen pöppörössä. Se on vaarallinen. Joo. Joo, se kuuluu ikääntyvällä miehelle ja vessakin täytyy olla aika lähellä. Kyllä, joo. Mutta, ja kyllä siellä on monen potilaan kodissakin käyty. Että kyllä on se, käyty jo. Joo. Nuorempanakin. Niin. Mutta hei, kiitos Jomma, kun tulit. Tämä oli mielenkiintoinen keskustelu. Mä toivon, että tästä moni sai itselleen uusia ajatuksia ja ehkä myöskin uskaltaa olla yhteydessä suhun, jos semmoisia ajatuksia tulee, että työsuojelusta, työhyvinvoinnista tai jostain tämmöisestä näihin asioihin liittyvistä, niin pitää puhua. Mä toivon myöskin, että jotkut päättäjät kuulee tätä, että ne ehkä tietää, että mistä on kyse. Niin. En tiedä, pystyykö vaikuttamaan, mutta tietoisuus on se, joka sitten lisää sitä, että joku ehkä ottaa sitä asioista kiinni. Joo, me ollaan miehistöä varten eikä miehistö meitä varten, että se kun me muistetaan. Niin. Toi oli tämän jakson paras anti. Hyvin sanottu. Hei, kiitos teille hyvät katsojat ja kuulijat. Ensi kertaan. Moro. Kiitos.